Morjes, morjes. Tervetuloa seuraamaan Hatredin tarinan todennäköisesti viimeistä osaa, eli tasoa. Vaikka taso pitäisi olla oikeastaan 7. Mutta minä olen laskenut sen 9. Mutta ei siitä sen enempää sitten. Jatketaan siitä, mihin jäätiin, eli tosiaan vähän kuumottaa. Kuset tätä heti alussa. Okei, tästä ampuu siis. Todennäköisesti kuse, mä en tiedä mitä mun pitäisi tehdä. Se vitu se tähtäin on. Se on semmonenkin ongelma, että kun... Mä en viitti käyttää mun respawnia. Mä vähän mokasin tossa, joo, täytyy tunnustaa. Noin panokset ei mennyt niin pitkälle, mitä mä luulin. Okei, jos mä odotan tässä vaan. Näin. Ja meni ne, mutta... Kyllä vaan ampuu niiksi. Tuo ampuu ne ukot ensiksi. Ei vittu, kun toi heittää tuossa granaatin tänne. Nyt tulette granaatit. Ei helpota mun hommaan yhtään. Mä asun tonne tynnyriin näin. Tiedättekö sen tunteen, kun... Jopaa. Ei saatana. Mä haluu tätä. Fuck! On kuvattu vähän läheltä nyt tää peli. Mitä poliisi tekee täällä? Kai se poliisi on. Onks niillä tämmönen ase, mitä mä tarvitsen edes? Mietti, kun ei näe tämän. Koittakaa, pojat, kuolla. Tarvitaan ammuksia. Ammuksia, mitä on pitää tehdä, mä en edes tiedä. Get inside the power plant. Okei. Okay. Okei, okay, ei sen kummallisempi. Pääsikö me telottaa? Telottaa mä vielä, en. Kai se on noin vaikea olla päästänyt sisään. Jos mä en tiedä mistä sinne pääsee. Onks se tämä tässä? Hyvältä näytä. All right. Tää pitää tehdä. Place exclusives to place... Sulla ase. Tukka. No pois tieltä. Vammaisia kun ei väistä, saatana. Häiritsette minua. Oh god. Hän jumittaa mut tänne.
Two remaining. Mutta mihin helmettiin toi pitää laittaa? Täällä on varmaan useampi kerros, mutta kun mä en tiedä missä täällä portaat sit on. Oh god. Jos täällä on jotain portaita edes. Mitä? Ja se räjähdys oli koitanut kuolla. Voi vittu, menee hermot suhuun. Koitanut saatana kuolla. Mä haluan nyt tietää, missä hemmetissä on. Nämä paikat, mihin mun pitää mennä. Mitä sä täällä teet? Vessassa? Thanks. Oot sä siellä? Oi hieno homma. Nyt mä haluan tietää, miten mä pääsen tonne paikkaan, mihin mun pitää mennä. Pitääks mun mennä toista kautta? Niin ihan väärä suunta. Oh fuck, ilmeisesti menin. Ei hyvältä vaikuta. Täytyy ladata välillä. Kaikki aseet. Ja takaakin tulee joku, voi saatana. Tää on se yksi jäpä. You won't bother me again. Fucker. Fuck. Oh fuck, look, parakset. Kiitos, väistikää. Niitä aika paljon. Eikä liiankin paljon. Niin paljon, että mä en pääs eteenpäin. Nyt tää näyttää oikealta paikalta jo. Paitsi että... Mä nyt oo ihan vieläkään. Mä menin vähän väärään suuntaan näin. Onks tuolla mitään hyödyllistä? Ei. Kyllä tää näyttää aika oikealta paikalta. Mä en tiedä, oh fuck! Vittu, mennä toi kuolema! What the fuck? Mitenkö... God. Se noihin näin ei vaikuta yhtään mitään. Vittu, mun täytyy hakea täydet healthit jostain. Tai sitten mennä eri kautta. Mä katson tuolta esimerkiksi, onko tuolla joku, mikä pitää tuhota. Mä tulitte siellä. Väistähän mä. Noin. Mikä paikka tää sit on? Kai täällä on joku... Mitä helvettiä? Kai täällä on joku sellainen paikka, mistä jotain hyötyykin. Oh god.
Mä en yhtään tiedä mihin mun pitää mennä. Mä vetän alas sitten ensiksi. Mä en tunne tätä karttaa. Täytyy tutkia. Tietysti mä oon menossa varmaan väärään suuntaan, mutta... otan sen riski. Oh fuck. Tulossa kaikki tänne. Toivottavasti ette. Vitusti teitä ainakin on siellä. Mä kyllä luulin, että mä ammuin sut, jos on aika kestävä ja pääsää näin mä oon. Ehkä liiankin kestävä. Ei taida täältä kyllä saada mitään. Täältä paikasta. Onks mä oikeesti menossa koko ajan väärään suuntaan? Hei saatana! Ihan väärä tääkin. Pääseekö tää edes tonne ylös? Oh god! Joku painike. Niin kuin siellä yhdessä huoneessa oli kans. Okei. Mun olisi pitänyt mennä painaa jostain nappulasta vai? Eikö toi aukis nytte? Siinä on yksi laitettu. Onkohan täällä tietä ulos? Pitch. Ei taida olla. Nyt täytyy mennä takaspäin siis. Sen tää kohtaamaan se kauhea armeija siellä edessä, mikä olikaan. Jos mä pääsen ulos täältä edes siellä. Aukee nyt vaan. God. Ei pääs hyppäämään aidan yli edes. God. Nää on, se on nopeampi. Helvetti. Piece of cake! Jahas, mistä tänne tultiinkaan tuota yläkerrasta näin? Voi vittu, nyt tulee taas tuota jäpiä. Mä menen yläkerrataan, niin mitä vitun väliä, paitsi sen tulee täältä ylhäältä. Eli ne tulee täältä ylhäältä. Tuli täältä ylhäältä siis. Okei, ja mä menen tänne suuntaan siis. Tällä kertaa. Kohtaamassa vihollisarmeja. Mutta sitä ennen mun täytyy tutkia nämä paikat. Saanko täältä mitään? Ei yhtään mitään järkevää. Tuolla joku huone kannessa. Oh god.
Ilmeisesti tänne ei kuulu mennä, eli sinne varmaan pitäisi mennä mihin mä olen menossa. Joten... voi paska. Ei täällä mitään painikettakaan, mistä olisi painaa. Fuck! Teitä vaan tulee jostain. Se oli mun täytyy telottaa jotain, mä tarvii energiaa täyteen. Ei saa mistään suojelive. Ei saatana. No tonne ei sitten mennä ja sinne välttämättä tarvi mennä. Musta vähän tuntuu siltä. Enkä mä menis sinne, jos ei se tarvis mennä edes. Mä menin tonne sitten. Tuolla ainakin oli yksi reitti näytti olevan. Sori, ei ole tarkoitus. Jää tässä edessä nyt on. Oh god. Tää ei ollut kauhean mukava paikka. Ei saatana! Eiks täällä huoneessa ole mitään painiketta, miten saisi ton yhden oven tuota auki? Please. On mulla sinko. Miten mä selviän tästä? Flashbang ei auttanut mitään. Fuck. Mihin tää ampu? Ouch. Just ton takia. Tulkaa tänne, tulkaa tänne, tulkaa tänne. Oh fuck. Outs. Fuck. Ainakin tästä singosta oli jotain hyötyä. Tai no siellä on vielä kiukkelet ihan helvetisti, mut... no niin, lopettakaa saapuminen. Vaihtaa asetta jo. Oh fuck, ne tulee tännekin. Damn. Fuck. Siellä kun yksi ei jää odottamassa. Tänne on kaksi. Tuo yksi yrittää tulla tuolta kovasti, mutta ei se tuu. No nyt se tuli tuolta. Tuun coward. Meni hermat suhu kuoleen. Ja siellä räjähti. Ja tässä on tämmöset suojat. En mä huomannutkin, että tässä on tämmöset suojat. Damn. Mä oon tyhmä. Oh well. No, sama vaan tuo. Just die! Toivottavasti ei ole granaatteja. Ratkaa aseita ne välillä. Energiaa!
Thanks. Mun tiedät nyt tää ajan kuluks tässä. En taidakaan. Taidetaan olla lopussa. Vittua. Suffer. Eli tän nyt piti mennä siis. Hemmetti. Siinä oli suojat. Suojat, mä en oikeastaan tajunnut niitä, että ne oli siinä. No. Ei voi mitään. I have reached the end. Sanoin, että mun pitää lähteä vielä paikasta pois. Mutta eikö tässä eikö idea just, että mä kuolen? Oh fuck. Tää on pitää nyt tehdä. Jääks mä mennä sellaiseen paikkaan, missä mä oon jo kerran ollut, mut... Eli mä en tiedä, mihin mun pitää mennä edes. Okei, täältä ei pääse sinne. Eli mun täytyy lähteä siis... Get to the control room. Oh well. Sitten mennään. Ootteko ihan tosissaan noitten ukkele... Yks juttu. Sori, piti räjäyttää noin ensiks. Voi vittu! Ja tossa on tullut saatana räjähtävä paska. Tästä ei voi oikein ampuakaan. Fuck. Mulla ei nyt aikaa jäädä tappeleen teidän kanssa. Ja on mulla varmaan aikaa, mut... Teit on ihan helvetisti siellä. Ja sen takia mulla ei ole aikaa. Ja sen takia mulla... Niin. Teitä on aivan liikaa siellä. Jahas. Ja sitten tää ohjaushuone sitten on. Tai hallintahuone, vai mikä tää kontrolli nyt on englanniksi. Eikö suomeksi siis? Tässä tilanne siis fuck. Tää taaksemme. Ei kai nää noin samaa tukot. Mikitkä mä etin taakse? Ei kai sentäs. Mut ihan sama, helpompi on täältä tappaa. Miten sä sinne meet? No siellä on, voi vittu! Sä kuitenkin tulit sieltä, coward! All right, sitten... Tuota noin... What the fuck? Se minkä taakse jättää, se edestää löytää. Voi saatana! Jos nää nyt on niitä eri ukkeleita. Kohtahan se nähdään tietysti. Ja kukaan ei jäänyt kituumaan. No. Good! Tää on tutun näköinen huone. Tää on se, minne mä en päässyt sillä. Mielenkiintoista. Kuolee joku tapauksessa, mä luulen.
No mistäköhän vitusta minä sen koodin tiedän? Ja se on 3 numeroa. Kävipäs hassusti. Well. Shit happens. Aloin miettimään, että onkohan tuohon oikeita koodia edes. Vastausta mennä. Mä ajattelin, että toi tuli niinku... ihan yllätykseen, siihen tarvitaan koodi, mutta... näin mä käy se näinkin tietysti. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Well, they did. Äpä oli varmaan kuollut jo tossa vaiheessa. Ainakin luulisin. All right. Se oli siinä se peli sitten. Tää oli ehkä mielenkiintoisin tää viimeinen taso, tai nää kaksi viimeistä oikeastaan, mun mielestäni. Vaikka siinä ei saanut niinku vapaasti niin paljon, että saisin tappaa niin paljon kuin halus, mutta tää oli, niinku siinä oli enemmän näitä ukkeleita. Tämmösiä, ketä niinku sai tappaa. Tämmösiä sotilaita oikeastaan. Se oli vähän haastavampaa tietysti kuin nää ensimmäiset. Okei. Okay. Kiitos kun katsoitte. Tämä video oli tosiaankin tässä ja mä en näitä lopputekstejä katso nytten. Loppuun asti en tiedä yhtään kauan ne kestää. Joten... nähdään sitten mahdollisesti survival mode videolla. Taas. Tai tavataan. Jos tavataan. Morjes!